Jes, hei taas. Tänään avataan tämmönen Mega Heroes minitinni. Ja tämmönen ajattelin vaan, että töissä oli tämmönen vielä jäljellä. Ajattelin, että miksei hankkis ja avais vaikka tämmösen nyt tähän väliin, kun ei oo varmaan pitkä aikaa tulossa uutta settiä. Niin katsotaan mitä löytyy sisältä. En oo tämmöstä avannut niin pitkää aikaa, että jännittää vähän, että mitä tässä ois. Ei mitään kummallista, joku vaan tämmönen kortti vaan ekstrasti tästä. Nice. Sivu. Sitten meillä on täällä sisällä yksi Mega Evolution ja yksi Destined Rivals pack. Tästä tulee ihan mielenkiintoinen. Aloitetaan Mega Evolutionista. No niin. Lähtee. Nickit. Snomi. Scorbunny, Kinkatuff, Lily's Determination, Gumshoes, Solrock, Risker Ruins, Nomi taas, Holo, Reverse Holo, mä en osaa näitä ihan sanoa. Sitten, mä sain vihdoin EX:n-kortin. Ei saatana. Noni, okei. Hetkinen, vesi- ja koodikortti, jes. Otetaan se heti suojiin. Nätti. Ei juma. Mä oon tosi pahoillani Sprigatita, mut nyt sä metkät vekes siitä. Okei. Yksi. Moi, mitä sanottavaa? Jatketaan vaan heti Destined Rivalsiin seuraavaan. Oppinut avanneen vähän paremmin nykyään. Yes. Sitten klassinen Rattata. Nidoran. Houndouri. Beldumi. Toedscruel. Golbatti. Team Rocket Archery. Leopardi. Nice. Tommonen pieni joku extra Mareppi. Krustle. Ja Vesienergia. No niin, no tässä ei mitään kummallista. Tästä mä tykkään. Tää on ihan siistin näköinen kortti. En tiedä mikä tämmöisen nimi on, mutta hieno on. Mut ei juma. Siis ei huono suoritus jälleen.